Hello! We are folk dance group Motoras Vinhakat from Joensuu, Finland, and we are challenging you, Viteri, to a folk-off! Konsa vaino Suomeamme kovin kourin koittelee. Silloin kurja Karjalamme Suomen surut soittelee. Ja kun onnen päivän koitto Suomelle taas sarastaa, silloin riemun suuri soitto Karjalasta kajahtaa. Silloin riemun suuri soitto Karjalasta kajahtaa. Gatavi? Jā. Nu nav gatavi, nu pagriez seju, kas tur? Neredz tevi. Aiziet. Nākamie pāri, op, op.